Moro taas kaikille katsojille, Sojere täällä. Tällä kertaa kuvataan lisää tämmöstä lätkäaiheista videota. Tällä kertaa mä esittelen mun uusia lätkäkamoja, mitä on tullut nyt ostettua. Ja eiköhän mennä suoraan aiheeseen. Eli ensimmäisenä yksi tärkeimmistä myös lätkässä on kaulasuoja, joka menee niinku täältä jostain ympärille. Näin ja tolleen, että suojaa kaulaa vaikka. Jos vaikka jotain osuu kaula, niin ei kuitenkaan satu hirveästi, mutta eihän mikään suoja sille ihan kokonaan suojaa. Et vähän saattaa kirpasta, mutta se suojaa kuitenkin paremmin kuin ilman. Ja sitten mulla on ollut yleensä on ollut näitä luistimien kanssa vähän ongelmia silleen, että on ollut vaikeaa pysyä pystyssä ja yleensä kun mä luistelen, niin mulla on välillä liian vinossa. Mun luistimet, kun mä yritän pysyä tasapainossa, niin mulla on pohjalliset sitä varten. Nää ja hyvät ja just oikeata kokoa ja oli viimeinen pari jäljellä, että käyvipä tuuri. Elikkä, nää on todella hyvät. Mitäs nää onkaan? Bauerin merkkiä ja Speed Plate Recovery Alley Technology. Semmosta. Ja muistatte varmaan viime videosta, tai ei viime videosta vaan viime videossa, missä mä esittelin mun muita kamoja, siinä oli vähän enemmän niitä, mut nää on niin lisäosat, niin ne valkoiset, mitä mulla oli, niin ne on liian pienet, ja sen takia mä hommasin nyt ihan semmosen koon, jolla saan sitten kunnolla pelattua, ettei ole liian lyhyttä kokoa. Mulla oli viimeksi jotain ihan juniorikokoa semmoista valkosta, että tyyli joku, se joka olisi 1,50 m, niin sille kävis, mutta mulle ei käy, kun mä jo yli 1,80 m, ja nää on Bauerin Supremet 12, eli 30 cm, Right Droid, ja sitten tää on Left Couche, ja S150, eli tässä näkyy tän näköiset, ja hyvät nää on. Tätä mä en muistanut vielä esitellä, eli tääkin on Bauerin, tämmönen Bauerin 34 cm-43 cm NLP8 LGXL TG 13.5-17 ja tätä mä varmaan käytän sitten kun mä menen treeneihin, eli keskiviikkona Malmin jäähallilla 20.15, eli aika myöhään, mutta kuitenkin jos pääsette, niin tulkaa ihmeessä moikkaamaan, eli mä oon siellä pelaamassa ykköskentällä luulisin ja varmaan Bostonin paidalla pelaan tai sitten semmosella sinisellä tai sitten Suomi-paidalla. Mulla on vaan 3 pelipaitaa, mut kyllä mä varmaan hommaan jossain vaiheessa lisää näitä pelipaitoja ja noja hyviä. Se on ihan hyvä, että on paljon pelipaitoja, niin sit on varaa valita. Ja ei tässä muuta. Tässä ei ollut mitään erityisempää näytettävää tähän videoon. Mutta kuitenkin tykkää, jos haluat lisää tämmösiä lätkäaiheisia videoita ja tykkäsit muutenkin tästä videosta, laita kommentti alas, minkälaisia kamoja sulla on ja missä itse pidät lätkätreenejä. Olisi ihan kiva tietää, että missä päin porukka pitää lätkätreenejä ja kaikkea semmoista. Tilatkaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut ja tykkäät mun sisällöstä. Ja tänne tulee niinku aika monipuolisia videoita, vlogia, sitten ilmoitusvideoita ja sitten haasteita ja pelivideoita. Ja kaikkea näköisen striimiä ja muuta semmoista. Ja kellonappia kannattaa myös painaa, koska silloin sulle tulee ilmoitus aina, kun mä teen uuden videon. Sun kännykkään tai ihan mihin taas laittele, etäs muuta somupuolesta. Morjens!